instrumentin hallussa ja että tärkeä, että se fiilis, millä vedetään, niin se on se kaikista ydinjuttu, että ihan sama, että ja tulla tarkistaa, että mikä se laittaa porukkaa täällä on. Ja sitten varmaan jotain. Sieltä tuli varmaan joku tommonen isku niin kuin jotenkin vähän niin kuin aksentilla. Joo, tai joku semmoinen. Tai joku semmoinen hengitys. Mä olin tavallaan siihen alkuun aika tyytyväinen se A-osa. Näyttää ihan sika hyvältä koko ajan. Hyvää making offia tulee ja kaikkea. Saman mallin on kyllä tästä, älkää kunnolta noita.